Tänään olemme päässeet Arin ja Vallun vieraaksi. Miten, Vallu, sinusta tuli kullankaivaja? Sanotaanko ihan alusta, niin olimme täällä työporukan kanssa niin kuin samoilemassa ja poikettiin Aatos Flinkin kammilla. Joo. Aatos ja Liisi oli paikalla ja juteltiin niitä ja näitä ja sitten satuin tekemään semmoisen kysymyksen Aatokselle, että pidätkö sä repsikkaa? No Aatos pitkän oli hiljaa ja sitten sanoi, että ota syksyllä yhteyttä. No, minä otin yhteyttä, tein kirjeen ja Aatos soitti sitten, että kuokka ja lapio on valmiina. No, seuraavana keväänä sitten tultiin vaimon kanssa tänne ja tytär oli mukana vielä. Ja se oli Kotaojalle. Aatoksen luona olin Aatoksen kuolemaan saakka, joka oli 89. Ja sen jälkeen täällä oli Ville Ollikainen ja Jernest Helmi. Ja ei muuta kuin tulin tänne ja tunsin heidät jo entuudesta ja sitten kysyin, että voiko tulla kimppaan. No ei siinä mitään, pojat oli pikkusen hiljaa ja sitten ne sanoivat, että joo, tervetuloa. No sitten ei muuta kuin muutta sieltä Kota-ajalta tänne Puskulle. Eli se oli niin kuin lähtö. Ja ensin oltiin teltassa, sitten rakensin semmoisen puukämpän tuohon vanhalle varastolle, mikä on. Ja sitten Villen kanssa rakennettiin tämä kämppä. Sitten Ville kuolla kupsahti ja sitten se valtaus niin kuin siirtyi mun nimiin. Ja olin täällä 2010 saakka. Ja sen jälkeen möin tämän pois 2 nuorelle miehelle ja montako vuotta he olivat? Ne oli 5 vuotta. 5 vuotta. Niin sitten, mä en tiedä mistä sä päästit. No, mä kuulin, että ne on luopumassa sitten paikasta ja sitten soitin niille ja siitä se sitten lähti. Joo. Tehtiin valtauksen siirtohan se oli silloin. Niin oli, joo. Ja niille oli 2 vuotta niin kuin kaivuaikaa ja sitten oli meillä semmoinen tyhjä vuosi siinä välissä, kun ei uusi lupa ollut tullut ja sitten jatkettiin taas uudella luvalla ja nyt on vissiin 7 vuotta vielä lupaa niin kuin jäljellä. Ennen kuin tarvii hakea sitten taas uutta, jos on hakija. Minkälaista eläminen Kultamaalla on? No, sanotaan sillä tavalla, että mä tykkään niin kuin olla vähän niin kuin erämaassa sillä tavalla, että en tarvitse ystäviä ympärille ja että tulen itseni kanssa toimeen. Käyn kalassa. No siinä se periaatteessa sitten kylillä käydään, että
meillä oli tuolla Puskun putouksessa pariskunta Salot ja he pitivät aina niin kuin syksyn puolella gaalailtaa ja vietettiin siellä sitten juhlia ja se oli semmoinen vuoden kohokohta, niin kuin sanotaan. Mitäs sitten, kun monet viettää täällä sen koko kesän, niin oliko sulla tapana sitten olla täällä miten pitkään, että tulitko sä aikaisemmin jo keväällä vai? No sanotaan, että ollaan myös talvella tultu vapun tienoissa ja oltu syksylle myöhään. Mutta pääsääntöisesti 3,5 kuukautta on se, mitä mä oon ollut. Mikäs on saanut palaamaan sitä aina uudelleen? No sanotaan, että alussa oli tietysti kulta. Se on jännä homma, että se on semmoinen merkittävä lähtökohta. Mutta sitten kun vuosia kuluu, niin se ei ollut enää sitä vaan kultaa. Se oli kaikkea muuta, luonto, kaverit, mitkä asuu lähellä. Ei esimerkiksi juuri, että hyvin harvoin kävin tuolla Jäkäläpäällä ja että se on niin kuin tämä oma ympäristö oli se paikka. Sä oot Ari ollut 5 vuotta, näin käsitin, niin Vallun opeissa. Minkälainen mentori sitten tämä Vallu on? No, kyllähän se niin, on opettanut paljon ja no, on antanut kaiken sen varmasti tiedon, mitä tarvitaan ja niin poispäin. Että ihan hyvä opettaja. Ainakin kokemusta on. No on. Kokemusta on paljon. Ja sitten tietysti mä uskon, että se kaveruus, joka syntyy, että se on niin kuin semmoinen merkittävä. Niin, no kyllähän silloin kun tulin ensimmäisen kerran, tuolla oli semmoinen Rankin Pena, se sitä monta kertaa puhuu, että hän käy täällä ja täällä. Ja yhden kerran sitten Penan kanssa, että mä lähden mukaan. Niin. Ja tultiin tänne, niin täällähän oli lämmin vastaanotto ja kaikki tosi hienosti, niin siitä se sitten lähti ja 5 vuotena sitten olin vieraana niin täällä ja yhtenä vuotena olin jopa kuukauden, kun mulla oli niin sanottu nimismiehen kesäloma siinä, että kun autohommia teki, niin se vei lapun pois, niin oli hyvä aika olla sitten kuukausi täällä, kun ei tarvinnut miettiä, että mihinkään pitäisi autolla päästä. Siitä se sitten lähti. Ja sitten Vallu, kun oli viimeistä kesää, niin tultiin sitten tämän nykyisen, tämä on niin kuin mulla puoliksi Alasen Aidin kanssa, niin sen kanssa niin tekemään sitten nämä syyshommat loppuu talveksi ja siitä sitten varmaan Ainikin sai oman virikkeensä ja sitten ostettiin Ainin kanssa tämä puoliksi ja nyt on Ainilla niin pojan häät ja nuorimmainen koira kävi Simon luona, se tekee pentuja, niin sillä oli sitten omat esteet, ettei nyt tänä kesänä päässyt tulemaan. Mutta normaalisti oltaisiin Ainin kanssa sitten kaksistaan täällä koirien kanssa.
Minkälainen Vallu sinun urataival on ollut? No, mä olen ollut puolustusvoimissa töissä, ilmavoimissa, ja sitten kun eläkkeelle pääsin sieltä, niin kävin kultaseppäkouluun. Ja olen nyt tällä hetkellä kultaseppämestari. No. Eli se on 90-luvulla innostuin. Eli hyödyksi käyttää tätä materiaalia. Hippuja on kaikilla, mutta siitä hienosta ei ole tehty oikeastaan paljon mitään koruja. Ja mä oon keskittynyt siihen. Eli hyvin hienoon kultaan. Niin, eli hienoja, kun niitä pieniä Hengettömiä, kyllä. Mä sain koulussa aikoinaan niin ton stipenin ja pääsin kokeilemaan kullan ja lasin yhteen liittäminen. Ja siinä meni paljon aikaa. Ja miten se onnistui? hyvin, äärettömän hyvä. Kyllä. Niistä tulee varmaan semmoisia oikein taidekoruja sitten. No periaatteessa kyllä. Mä sain Nuuterven avustuksella olla Nuutervellä töissä, mutta yöllä. Ja sain kaikkia koneita käyttää, mitä siellä oli. Niin mä opin sitten hiomaan myös lasia ja tehdä siitä sitten koruja ja taide-esineitä. Voisiko Ari sinun kohdalla olla ratkaiseva tekijä se, että vietit Vallun kanssa täällä niin pitkän aikaa, että sinusta tuli kullankaivaja? No kyllähän se tietysti toisaalta on vielä, kun silloin Vallun vieraana käy 5 vuotta ja sitten tuli ne poikien aikakausi se 5 vuotta ja silloin ei ollut mahdollisuutta käydä, niin siihen tuli semmoinen, jotain puuttuu, mutta eihän se sitten täyttyi kaikilla moottoripyöräilyillä ja tämmöisillä, mutta sitten kun tuli taas mahdollisuus, että nyt se olisi siinä, niin ei ollut niin kuin epäilystäkään, ettei siihen tartuttaisi, siihen mahdollisuuteen. Ja tässä sitä nyt sitten ollaan, että kyllä se voisi sanoa, että se ensimmäinen vierailuvuosi, niin kyllä se sydän sitten jäi tänne osaltaan. Mitä sinä ajattelet kullasta tai sen roolista tässä kullankaivuussa? Onhan se väärin sanoa, että ei se kulta merkkaisi siinä mitään, mutta on täällä paljon muutakin sitten, että ei se pelkästään se kulta ole. Ja eihän se, niin kuin tuossa oli Vallun kanssa juttu, että se on tavallaan menettänyt sitä arvoonsa, kun sitä nyt jonkin verran on kotona pullossa ja tuossa, niin sitä on niin kuin vaan sitä, eikä mekään sitä olla millään tavalla hyödynnetty sitten. Jotain riipuksia Vallu on raksukoita laittanut ja pidetään kaulassa ja sillä systeemillä, mutta osa on kulta, mutta osa on tämä erämaa ja oleminen täällä. Onko sulla, Ari, koskaan tullut sellainen hetki, että tekee mieli oikeasti laittaa pillit pussiin ja että nyt tästä ei tule mitään? Tuleeko niitä hetkiä paljon täällä? No kyllä niitä tulee, kun tuolla kaivelee ja no aina sieltä joku hiutale löytyy ja noin, mutta sieltä tulee sitten aina joku murunen ja sanotaan, että ei oikein tosissaan ole kyllä tullut semmoista, että tämä on nyt tässä. Mutta kyllä se aina joskus vähän takaraivoa hiipuu, että tulokaa tästä mitään.
Mutta kyllä se on, tietysti kun on vähemmän tuloa, niin kyllä sen verran siihen kultaa on kuitenkin riippuvainen, että se on semmoinen kannustus, että sitten kun löytää, niin sitten on taas. No viime vuonna se loppuaika oli semmoista aika niukkoa, että olihan siinä semmoinen ajatus, että mitenhän se tänä vuonna jatkuu, mutta ihan hyvin on lähtenyt liikkeelle ja sinne kun männöö tarpeeksi vaan ja kaivaa, niin kyllä ne sieltä löytyy sitten. Niin, sinnikkyyttä tässä vaaditaan. Sen mä oon jo huomannut, että vaikka vähän aikaa ollut, niin. Ja täällä käynyt nyt toista kertaa on siis käymässä. Sinnikkyyttä kyllä vaaditaan, että ei se mikään ilmaisiksi tule. Mitäs Vallu, niin sähän oot niin kuin tietyllä tavalla jo eläköitynyt tästä hommasta, mutta oot nyt täällä käymässä, niin tuliko sulla aikaisemmin semmoisia hetkiä, että nyt saa riittää, että on niin kylmää tai jotain muuta, mikä olisi vaikuttanut siihen mielentilaan sitten? Mulla ei ole semmoista tullut. En muista koskaan. Tuliko kultaa tai ei, niin mä nautin täällä olosta. Ja tietysti meillä ihmisillä on aina eri niin kuin nämä lähtökohdat ja kaikki. Niin mä niin kuin voin sanoa suoraan, että nautin. Sitten kun vielä saatiin tämä kämppä, niin sato, paisto, tuli lunta tai mitä tahansa, niin täällä olikin vaan olla. Ruokaa riitti, niin siinähän se oli. Ruokaa ja kattopään päällä. Kyllä, se on se. Ja sitten puhelin. Se oli semmoinen yksi lähtökohta, kun täällä oli puhelin sisällä, niin ei tarvinnut mennä mihinkään tunturiin soittamaan. Ja vielä voi sanoa semmoisen, että tärkeä, eli vaimo hyväksy. Se on semmoinen, jota tahdotaan aina unohtaa. Hän oli siellä Aatoksella silloin aikoinaan, mutta täällä hän ei käynytkään. Mutta salli minun olla täällä. Et se oli niinku semmoinen tärkeä lähtökohta. Niin kyllähän se olisi sanotaan, että vaikka tulisi yksi kesä, ettei tulisi murustakaan, niin kyllä melko varmasti seuraavana keväänä tulisi uudestaan, että ei se silleen polvilleen pistäisi kuitenkaan. Niin, mutta voi tietysti niitä harmistuksen tuntua. No niitä sanotaan, että ne on niitä harmistuksia ja semmoisia, että vettä sattaa ja kaikki. Ja välillä on 35 lämmintä kuuma kuin mikä. Ja sanotaan, että olotila ei ole mikään mukava, niin, niin harmitteleehan sitä. Kyllä. Mutta kyllä se sitten aina tänne sitten kuitenkin tuo seuraava kesä. Mitäs Vallu, jos miettii näitä uusia kullankaivajia, niin onko sulla mitään vinkkejä antaa heille sitten, kun he aloittaa sitä hommaa? Kokemusta sulla piisaa ainakin. Niin. No sanotaan, että alkuaikoina ei ollut mönkijöitä, eikä ollut skiidoja. Vaan mä muistan semmoisen, että mä lähdin Nuorkalahdesta suksilla ja pulkka perässä, 100 kiloa tavaraa. Yövyin siinä Ravadasjärvellä, tyhjensin pulkan ja nukuin siellä. Ja jatkoin matkaa sitten tänne. Eli semmoisia määrätynlaisia kokemuksia pitää niin kuin hankkia mielestäni ensin ja sitten ruveta nauttimaan siitä. Näin mä ainakin koin itse silloin, kun tänne tulin. Tuo oli kyllä aikamoinen viisaus tähän loppuun ja
siihen meidän onkin ehkä hyvä päättää. Oli kyllä etuoikeus päästä tänne käymään. Kiitoksia Vallu, kiitoksia Ari. Ja me lähdetään jatkamaan matkaa seuraavaan paikkaan ja katsotaan mitä sieltä tarttuu hihaan. Pellinen sai surmansa siinä tulitaistelussa. Heikki Kokko avioitu Rantamarin kanssa, joka oli siinä vaiheessa vielä Aaro Raumalan kanssa naimisissa ja heillä oli 2 lastakin. Ja Heikki niin perinpohjiin ihastui Mariin, että Marihan oli oma sukua morottaja ja heillä oli tämmöinen kestikievari ollut, tai hänen isällään siinä Inarin kirkonkylässä ja paljon maita. Ja Heikki Kokko ja Aaro Raumala sitten herrasmiehinä keskenään sopivat, että eihän sitä nyt voi ilman korvausta koulutetusta vaimosta ja tiluksista luopua, niin siitä sai alkunsa legenda kilolla kultaa ostetusta vaimosta, josta Mari itsessään oli tosi pahana ja oli vihainen muun muassa Seppo J. Partaselle, kun Partanen asia joissakin omissa kirjoituksissaan muisteli. Ja siitä oli Yleisradio on tehnyt semmoisen haastattelun Valkoista orjakauppaa Lapin yöttömässä yössä. Vaimo nostoi kilolla kultaa, mutta itse asiassa sehän ei edes ollut kilokultaa, vaan se oli 863 grammaa, mikä punnittiin konstaapeli Kososen läsnäolla tai ollessa todistajana. Ja siinä oli tosiaan kysymys vain siitä Marin mittavista tiluksista ja sitten lasten elatuksesta. Että